Eli no niin, siis myös moro, ja tänään pelataan taas Tekkittiä ja Usosa, Mapetsku tai Pekka Aasola kuitenkin. Tänään pelataan taas Tekkittiä, ja tossa kun mä en kuvannut, niin mä kävin hakemaan vähän puuta, koska mä huomasin, että tätä puuta kuitenkin tarvii. Niin mä nyt en hirveesti hakenut, mä hain vähän, koska se on aika tylsää kattoo vaan kun joku hakkaa puuta. Ja nyt tässä sitten alussa aletaan rakentaa tää kämppä loppuun ja sen jälkeen mennään hakemaan redstonea. Okei. Eli katotaas. Joo, pitää tehdä lisää nyt släbejä. Ihan perus puuslabeja. Joten otetaan siitä. No. Tehdään nyt. Okei, toi tossa ei mitään järkeä, mutta tehdään nyt ton verran näitä släbejä. Ja mietitään vähän, että miten tätä. Niinku mitä seuraavaksi tähän taloon? Täältä ei ylhäältä päin tuu kukaan kattoo, niin tolla ei oo mitään väliä, mutta olisiko se hyvältä, jos laittais tälleen? Ja musta tuntuu, että tää on aika hyvä vaihtoehto. Sit niinku jo joka puolelle. Joo, tehdään niin. Tehdään näin. Kyllä, kyllä. Mä nyt en tiedä, mistä tässä oikein puhuis. Kun niinku... Jos teillä on jotain puheenaiheita tai jotain, mikä teitä kiinnostaa, mistä mä voisin puhua, niin mä voin ihmeessä puhua jostain tietyistä jutuista, jos ehdotatte. Mut niinku, niin. Tässä tää nyt tulee, elämä on hyvää. Tähän näitäkin. Näitäkin rahtusen, niin sit saadaan esim. Tästä toi nurkka fiksattua ja... Noin. Näyttääkö nyt hyvältä? Joo, nyt se on ihan jees. Nyt on musta ihan kivaa ulottuvuutta. Joo, mä en tästä nyt mitenkään tätä hienompaa lutosti tee, että mulla nyt on näitä ylimääräisiä palikoita, joten mä teen tänne lattian vielä, mutta sit on kyllä niinku tarpeeksi fänsi mulle, koska kuitenkin tässä Tekkitissähän mä haluun. Mä en vielä päässyt hirveesti tekemään niitä koneita, mut sitä niin kuin mä odotan, niin se on niin kuin se juttu vähän niinku. Millaisen lattia mä tekisin? Tehdään tota... Okei, tehdään ihan perus oak. Se on simppeli. Perus oak. Ja joo, kertokaa myös jotain. Sitten kanssa kertokaa peliehdotuksia, mitä mä voisin tehdä, koska... Esim. Jotain muutakin kuin tätä Tekkittiä, koska varmaan olisi järkeä tehdä jotain muutakin kuin tätä Tekkittiä. Okei, mitä sitten? Okei, nukutaan. Nukutaan itse asiassa nyt. Niin mä mietin, että mä voisin tehdä jotain muutakin kuin tätä. En mä niinku hirveen montaa tai niinku pysty mitenkään aktiivisesti montaa. Jotka vaan samalla, että tää pitää nyt tappaa niinku tää. Käy mun päälle. Noin. Niin mä en pysty mitenkään hirveen monta eri sarjaa pitää yllä, että tämän mä pystyn. Ja sit jos mä teen jotain toistakin, niin sitten tätä tulee vähemmän. Mut en mä niinku periaatteessa haluaisi, että tää on niinku pelkkää yhtä, eli tätä. Mitä sitten? Tää on vähän työkaluja. On kuitenkin vähän tota rautaa, niin... Ainakin kirves multa puuttuu, ja mitä uuden hakun kanssa. Toinen näyttö, se on siinä mun ajasti, niin laitan sen tosta päälle. Lapio on kunnossa. Mä teen yhden hakun vielä, niin ei varmasti se lopu. Laitetaan tonne. Sitten. Lähdetään mainoamaan, että mä tarvin suihtuja. Se
tässä mun soidut? Onks täällä on se? Siinä on mun soidut. Tarvitaan lisää soihtuja, joten pitää tehdä soihtuja. Mahtavaa, sieltä on tullut vähän safkaa, jotain kopperia ja chickenia ja sieltä ei mitään. Kiva kun on nyt safkaakin. Ja tehdään vaikka näistä kaikista. Mihin mun tikut katos? Mulla on vaan 3 tikkua, no otetaan tosta vähän puuta ja tehdään lisää tikkuja. No niin, katos. Siitä tuli soihtuja. Kiva juttu. Ja sit mä lähden kaivokselle, koska mun pitää saada redstonea. Itseasiassa mä teen tästä jotain näitä farmailuja. Eka. Teen vähän eka farmailuja. Joo, täältähän on kasvanut melko kivasti näitä. Joo, se tuli siemeniäkin. Dyn. Joo. Neljä viatti. Nice. Saa sitten leipääkin sitten tehtyä joskus. Näitäkin on kasvanut vähän. Mä en tiedä, mä nyt en välttämättä tee näille yhtään mitään, mutta... Okei, ei ehkä kuitenkaan. Mutta siis... Mutta joo, annetaan niitä nyt siinä kasvaa. Ei se haittaakaan. Sitten jos niitä luultavasti kuitenkin niitä joskus tarvii, niin sit niitä on. Ai niistä oli vielä... Täällä oli kumjupuu kasvanut. Mahtavaa, siinä näkyy ainakin yksi selvästi. Ja tää on korkea puu. Mahtavaa. Joo. Ja siellä on toinen. Tuskin on kolmatta enää. Joo. Eli siitä niin. Ja se loppui siihen, joten pitää hakea uusi tree tap. Joo, mä hiffasin, kun silloin ekalla kerralla mä vaan painan tollei. Mut sitä voi niinku painaa useamman kerran, niin sit voi saada lisää. Mä en sitä hiffannu silloin viimeksi. Onks tuolla enää mitään? Joo, se on aika lailla puristettu nyt kuiviin. Et sitä mä en viimeksi hiffannu, niin silloin siksi mä sain vaan 2. Et mahtavaa nyt tuli näitä taimiakin. Tässä on todella aika hyvä puu. Sitten tuli 7 sticky resiniä ja... Tälleen. Rumpelwoodit sinne. Ja tuskin treetappia enää tarvii. Tietysti mä pidän sen mukana, koska jos nyt kaivoksista löytyisi kumipuu, tuskin, mutta mä nyt pidän sitä mukana. Ei tarvitsisi tehdä uutta, jos matkan päälle löytyy. Eli tosiaan olisi tarkoitus mennä sinne rotkoon syvemmälle. Tai siis sinne rotkoon, eihän mä siellä oikeastaan ollenkaan käynyt. Eli se on se toinen puoli, mistä pääsee sisään. Niin, sinne olisi tarkoitus nyt mennä. Ja sitten katsotaan, mitä sieltä löytyy. Tätä kopperia mä en oikein enää tarvistu joka paikassa. Oi vitsi. Mä kuvittelin, että mulla on kyky teessä. Aika usein on käynyt toi. Sen takia mulla on blokkeja mukana. No, mä käyn Mä vähän kaivan tuolta blokkeja. Pitää sitten katsoa. Varmaan tuon veteen hyppään, kun menen tonne. Että... Pitää varmaan valasta tätä paikkaa, ettei hirveästi tänne syntyisi mitään mörökyllejä. Joo, ja taas imuroinnit käynnissä. Tää on melkein joka jaksossa. Tulee toi imuri. Muri pörrää taustalla. Mä nyt otan tätä ironia messiin, koska mä meinaan tehdä armorit. Ja sit totta tarvii kanssa aika lailla koneisiin, joten se on tosi hyödyllistä ottaa tätä. Se voi hiili, että näitä ihan perusoreakin. Näitä mitä on aika paljon niin kuin normi Minecraftissa, niin näitäkin niin kuin tarvii. Sit kertokaa, jos te haluatte niin kuin enemmän niin kun hommaa silloin, kun mä en kuvaa. Koska mä vähän voin tehdä niin. Et sehän, että mä voin tulla ees mainaamaan silloin, kun mä en kuvaa. Ja mä voin hommata kaiken maailman orea, jos mä teen ne kiinnostavat asiat niin kun silloin, kun mä kuvaan. No nyt mähän voin tehdä niin, että mikään ei estä mua.
portin. Mä en tiedä, tarvitse tätä mihinkään, mutta niinku... Niinku ironia, sitä ei voi niinku oikeesti olla koskaan liikaa. Tätä niinku, tää on melko yleinen asia, mitä porukka sanoo. Sanoo Minecraftissa, että ironia ei voi olla koskaan liikaa. Okei, siellä olisi melko syvä. Eli redstonehan löytyy aika syvältä. Ehkä mä en mene tonne kuitenkaan. Jos mä menen sinne rotkun pohjaan ja katson, että mitä sieltä löytyy. Joo, tehdään niin. Pitää suoraan sinne. Tai noin ihan suoraan pitää. Mitäkään toi? Onko se lyijyä vai? Pitää kuitenkin miettiä vähän, että... Paljon mulla on paljon, 5. Se ei oo ihan tarpeeksi, joten otetaan tästä palikoita messiin. Koska palikat on kivoja. Ja näitä palikoita näitä tarvii aika paljon ja aika usein, joten... Palikoita ei koskaan voi olla liikaa. Mietin, että... tätä... tätä seinää pitkin... rikkoisin tämmöstä, että pääsin tonne vesilähteelle. Ja sit sieltä voisi niinkun edetä. Okei. No. Otetaan vaikka tuuhotoitu. Ja sitten tehdään silleen, että tosta noin. Tähän tämmöset kivat trappuset. Näin. Noniin. Nyt sitten palaistaan tätäkin mestaa. Redstonea, jota nyt ei löydy mistään redstonea. Ja se on se, mitä me niinku tarvitaan. Se olisi niinku tän päivän homma. Ja sit jos tänään sen sais, niin sit voi tehdä sen generaattorin. Muuten mua oikein kiinnostaa, että alumiini. Tätä mulla ei itse asiassa taida olla. Joo, mahtavaa. Vielä uusia oreja löytyy. Mä luulin, että mulla oli niinku melkein kaikkea, mutta ei sit näköjään. Okei, mä yritän senkin niinku laittaa tän veden niinku hallintaan tai jotain. Niinku näin. Ja silleen, että joo, just noin. Hui. Joo. Himettäile yrkkejä. Missä kaikki yrkit? Mitä? Oliko se ultimaan? Eikö se on varmaan sitä alumiinia? Alumiinia. Mä nyt en tiedä, mihin tätä alumiinia tarvii. Mä en oikeesti yhtään varma, mutta luultavasti sekin selviää sitten tulevaisuudessa. Rautaa ei voi koskaan olla liikaa. Mut redstone on se juttu, mitä me niinku etitään. Joten se on se pääasiallinen metsästyksen kohde. Täällä jossain on pakko olla redstonea, koska eihän tää luola, tai niinku... Eihän tää luola ja ehkä mikään se redstone... Täällä on niinku tämmönen, niinku tämmösen sisään. Uju, onks siinä emeraldia? Eikö se on uraniumia? No sekin on kiva. Mulla on ainakin yksi tämmönen jo, että... näistä varmaan voisi tehdä jotain ydinreaktoria vai... Mitä näistä nyt pystyykään tehdä, mutta... Uranium sitä luultavasti tulee joskus tarviimaan, joten... Otetaan ihmiset talteen. Hei, kato, nyt löytyy örkkääkin. Ihmettelin, että missä te olette ollut, mutta tulittehan tästä bileisiin. Okei, nyt te voisitte kato alkaa häipyä bileistä, että... Kuitenkin tämä... Oi, perhanaa. No niin. No okei, toi ei hirveästi haitanut, että toi räjähti. Joo. Mä tarviin jotain aseita. Jotain niinku esim. Joku jouse ja nuoli. Koska tähän miekkaileminen... Tää ei toimi. Onkohan toi joku oikea kuin spawneri? Come on! Mitä? Ei! Siis mistä näitä... Miten näitä örkkejä on näin sairaasti? Tää todellakin valaa sitä joka paikka, ettei näitä syntyis enempää. Mitä silikoonia?
siellä on emeraldia. Näis, mutta mä haluun redstonea. Redstone ei se on niin harvinaista. Come on, anna nyt mulle redstonea. Totta kai mä otan nää kaikki. Nice. Näis mun mielestä tässä voi tehdä jotain työkaluja, jotka on niinku suunnilleen yhtä hyviä kuin timantti. Mutta okei, mitä alumiini tarvii vielä enskai. Kyllä mä tiedät, missä sitä on, jos sitä tarvii. Luultavasti joskus tarviikin alumiinia. Kyllä keksi mihin. Siellä on uraniumia. Uranium on kivaa. Melko yleistä. Sen verran on huomannut. Siellä on laavaa. Laavaa hiessä. Eikö siellä lähellä ole yleensä redstone? Tai mitä, onko se laavaa? Onko se vaan mun tunneleita? Mutta mä tiedän. On se laavaa. Okei, se on tommonen pieni. Pieni laavan tynkä. Pitäis tällä tos soihtua joku se sammu. Okei, siinä on alumiiniasta, mä en oikein kaipaa. Siellä on se laavalampi, sitä vois yrittää. Et jos sieltä sais siihen kopperia. Luulin hetken, se oli redstonea. Tän erittäin hämäävää. Hei, moi. On kyllä aika helppo tappaa nää. Teillä sille ei ole mitenkään ongelma. Silikooni. Mihin voi tarvii silikooni? En kyllä tiedä. Varmaankin koneeseen. Tosi perus. Paljon oreja. Mä en niinku tarvii näitä kaikkia. Pitäisikö vielä mennä alaspäin, että tätä redstonea löytyisi. Musta tuntuu, että täältä voisi jo löytyä redstonea. Et. Niin. Ja nyt soihdut loppuu ihan just. Okei, ei täältä taida mitään redstonea löytyy. Okei. Vajaa 3 minuuttia tätä jaksoa jäljellä. Joten yritetään nyt nopeasti löytää redstonea. Mä en edes laita tota soihtua maahan, koska okei, tästä pääsee alaspäin. Ja siinä on uraniumia. Jotain pari hyvää juttua. Alumiinia. Siinä on tota. Täällä on ilmeisesti ei ole laavaa. Täällä on jotain mun tunneleita. No. Onko täälläkin mun tunneleita? Kyllä, kyllä. Mennään tänne. Mä en tuu ikinä löytää takaisin. Mä voin tota vaikka sitten silloin kun mä kuvaan niin. Tai siis silloin kun mä en kuvaa niin mennä takaisin. Okei, ei tää. Okei, okay. Hyvä. Hyvä, että täällä ei ollut mitään, niin ei ollut niin eksyksiin. No niin. No joo. Mihin sitä sitten? Täällä olisiko mitään? Siellä näkyy valoa. Täällä on toinen tämmönen laava. Täyttäisi ihan samalta, vähän niinku tässä olisi jotenkin symmetrinen tätä. Mä oletan, että tuolta tulee laavaa vastaan. Koska ei, se oli vaan tommonen yksi pieni blokki. Yleensähän noin semmosia lampia. Ei tällä kertaa näköjään. Ruoka loppuu nopeasti. Tulee nälkä. Mut joo. En mä tiedä miten mä voin niinku löytää redstonea. Ehkä voidaan mennä takaisinpäin. Okei, tää ei oo kyllä takaisinpäin, mutta tää on ainakin joku luola. Mulla ei oikein varaa laittaa enää soihtuja. Sekin on kopperia. Onks tää spawneri? Awesome. Mahtavaa, siis oikeesti spawnerit on mun mielestä yksi siistimpiä asioita Minecraftissa. Hei, siellä oli muuten redstonea. Nyt. Moi, kiinnotoppas. Pois, menkää. Ei siis, oikeesti. Ei. Siis, just kun mä sain. Hell no, mä en sinne. Just kun mä sain sen redstonen. Mulla ei mitään haju, missä se muuten on. Nyt saattaa olla muuten semmonen säälittävä tilanne, että me saattaa jo tulla jotain kuin kamevode. Yksi tai vastaan päälle. Ei se tietenkään ole täällä. Okei.
Mä lopetan tän jakson nyt, mä käyn hakemaan mun kamat. Eli joo, nähdään mun seuraavissa videoissa. Mä etkä sitä peruskoulutuksen tykkäystä. Se olisi minun puolesta. Moro! Dreams, nice things from the shop. But I really think that it should. But I really think that